No niin, täältä me heräämme täältä metsästystornista ja täälläpä on hyvä kysymys, miten mä joudun. Soitettiin äsken, niin vähän brölinäksi se video, mutta ei mitään, katsotaan mitä tapahtuu, mutta siinä oli, mutta Joke kanssa tapeltiin, mutta Jokke voitti tämän pelin Jokke voitti kaikille, mutta se video meni siihen, mutta se niinku löi mua kirveellä, yritin ajaa se mun päällä, mutta ja silleen ja Ville ja myytiin ne hirveän lihat ja sitten tuli soitto, niin meni vähän pieleen. Teillä jäi Joke-tappelu oli parhain action. Mutta ootteko nähnyt sen, että jos se Jokke niinku tappeli, se Jokke lopulta voitti ja Joke jäti Jokelle lahjoitteeksi rahan. Hän on luultavasti itse murhannut itsensä. Ei oo kiva juttu. Voi vittujen kevää! Jumalauta! Mennään sinne metälle niin kuin me luvattiin. Siinä on se Jokke. Ei edes. Se voi Jokke. Muukin. Ai sääliksi sitä Jokke. Mutta joo, elikkä tässä videossa me mennään metälle ja aloitetaan uusi save uudelleen. Koputti ikkunaa tosta tolleen tyn. Tässä on ne tappajalle. Tosta mä jo satsomalla löi mua kirveellä, ei kuollut. On onneksi ei tuu poliiseja tänne. Sinne hirve. Päättäisikö me hirvet pois tällä? No yksi kaleksi voidaan ottaa. Sori kaikille, mutta se video meni siinä kun soittiin. Se oli tärkeä, mutta ei tää näe. Elikkä nyt olisi luvalla metsästystä. Tavoitteena on saada 4 hirveä. 4. Olitte oikein. 4 hirveä. Tavoite on saada yli 4 hirveä. Ja se olisi hyvä tavoite miestä. Mutta tavoitteen kerralla ruvetaan vähän pyllyillä tässä ja silleen aloitetaan uusi savehan tapahtuu tuolla meidän uudessa kodissa. Hippi hurrei. Missä ei herrat? Hirvet on. Tuolla hirve. Tääkin hirveksi. Kohta tulee bing bong. Voi saatana! Sotapa nyt tonne. Ei oo tuolla, ei tuollakaan. Missä olen? Mutta sovitaanko näin, että etsitään salkun etsimiseen, niin jos tulee tähän videoon vaikka 5 tilaajaa, niin etsitään salkku ihan omin kätösin, ilman muiden. Se on meidän tavoite. Tästä puhun hirvi ei jos missään. Missä on hirvi? Ei, onko tuo hirvi? No, ei. Säkin, että no ne, siinä on kiimakolli. Tästä voisi olla hyvä ampulla. Ja tosta. Noista maalla. Nyt se hirvi tänne paikalle tai... No. Tää vielä tullut. Minkälaista näköhavaintoa.
Edes jonkunlainen näköhavainto, hei. Ei. Voi vittujen kevät. Hei. Mä aina säikähän noita kylttejä. Tän takia mä ihan noita ralleja. Mutta niin kun nyt ei oo fiilistä metsästellä, kun se video meni. Ihan niinku huono laatu. Ja soitettiin ja kaikki minun vielä, mutta joo. Voi lupaa, että se Jokke juttu jää kyllä mieleen, mutta se teki itseään edessä. Hippi Jokke. Ja te, jotka ootte, jos te ootte uusia, tilatkaa kanava ja jos te ootte uusia, katsokaa video loppuun, niin menen näyttää video lopussa Joken itsemurhaviesti. Koska se kiinnostaa teitä. Sanotaanko sen? Se kirjeessä lukee. Minulla meni kaikki ihanaa, omaa syytä, kaikilla on ihan hyvä olla. Se oli siinä kerran ja se paperilappu. Mennään vielä nyt. Toivottavasti tässä kiväärissä ei ole paukkuja. Muuten insinööriville. Yksi kaveri. Hei. Pikkukänni. Pieni kanni. Pikku kaveri. Ei lumi. Jos tohon tulee hirveä. Se on niinku longillista. Vittu. Eikä tuu perveen. Hei. Jumalauta. Ei tuu. Jumalauta. 2 kertaa sanottiin lautanen. Voi vittujen kevät. Elikkä joo. Laittakaa kanavaa tilaksi ja tykkäyksiä ja kommentoikaa. Kommentit ei oo vielä ollut päällä. Ei oo, unohan aina laittaa minulle joku tämmönen muistisairaus tai semmonen tai semmoista. Mutta joo. Ihmiset tarkitsuuleet jo. Voi saatana. Olisiko vaarallista olla lentänyt? Ei hätää lentokone. Lennot. Tässä on toisen hirveän paikan. Aiomme mennä. Kiinni. Tää kyllä. Ovelta. Tuo jäi tohon. Oi ei tohon. Oi ei. Ei taikaan. Maas. No mitä helvettiä? Ei saatana. Oi, heitetään ne tonne. Asit mä nyt etsin. Eikö ne tippunut minnekään korkeammalle? Jos tippuu, niin voi rähtää. Nyt on siinä. Kenhin, gonna fly, blah blah blah. Jumalauta. No, eikös siinä kun kivääri?
katteja tähtäilemään. Missä hirvi? Tuolla hirvi. Missä? Se on hirvi. Hirvi. My name is Hirvi. Hirvi. Kanava on pistetty tilaukseen, olisi hyvä kiittää ja kuittaa. Silleen, että missä on hirvi? Tai tätä. Monen juttu olisi ja hirveä. Mutta se on. Vittu. Nyt ei hirvet jää. Älkää. Yksi näin. Onni. Saatana. Oro! Tulisi Jarmo hattu päälle. Elikkä ei tässä päivä mennyt sinulla. Joo, huonosti. Voimme vakuuttaa, että hirvielämä on todella paranseista. Valtteille. Saatana. Aika vihainen näköinen. Oi vitsi! Järvi tulee päälle! Se on aika vihaisen näköinen, johtaja. Se on aika vihaisen näköinen. Auttakaa. Turo! Äkki kivääri. No voi helvetti. Se on niin pepkarttivan näköinen. Se on. Se hirvi tappaa minut. Muuten. Voi saatana. Terveys olisi. Tuolla lääkäri tässä tee. Ja toinen minua. Niin. Voimme akuttaa vakuuttavasti, että vakuutus korvaiksi niin asia. Elikkä se olisi tästä. Elikkä ei sitä. Lähde syömään makaronilla. Elikkä tässä video alussa. Ole hiljaa hirvi. Saatana. Apua, täällä on hirvi. Se oli. Ota, pojat. Aivan. Voi saakeli. Lopetuslaukaus. Jumalauta. Yksi hirvi. 0. Niki. 2 pistettä. Onko täälläkin hirviä? Ole. Ei ole. Ammutaanko ton pork myös? Mä voitin sun. Keis. Voi vittu. Kiitos. Ilmanen heikkivoitto. No. Nyt sinne. Saatana. Jos vieläkin tuut sille Jumalauta. päpyllä, elikkä viilitteen mulle, niin ei tuu. Ei tuu hyvät oltavat. Siinä näimme hirven. Hirvi meni melkein päälle. No, aika tästä olisi jahtikausi ohi. No ei ole jahtikausi melkein aina. Se on hyvä jahti. Että Voi vittujen vittu. se on niin ruman näköinen.
Nyt otetaan hirvi. Jumalauta! Onneksi tämä tuli mukaan tänne. Onneksi tämä tuli mukaan, niin ei nyt noita. No ihan sama. Koodit on koodit. Elikkä for. Ja se ES Jones. Kuski. Grandma. Kuski. Varotturu hirviä. No, aika pirun vaarallisia siellä. Täällä peräjältä. Mennään homeen. Missä on homehtunut? Elikkä tässä näemme traktori, millä me ajamme. Onks niistä traktor? Mutta, no niin, tää video olisi tästä purkista, mutta ei hätää. Minä tykkään niinku tehdä videoita. Tää on teistä kiinni. Tää on teistä kiinni. No niin. Saatana! Laitetaanpa. Sorkka tulee läpi. No niitä tietenkin. Mistä laittaa kiinni? Nyt se sorkka ei saa tulla läpi. Köyttää. Oi joo. Ota. Otkaa katsot. Ottakaa malttia. Mitä? Jumalauta! Vai meneekö se tää? Tää pomppuleikki menee tälle, joo. Hieno pomppuleikki. Voi vittujen kevää! Niin kuin näitte. Laitetaanpas kiinni. Hei, eikö voi tätä laittaa? Voi vittu! Eikö tätä voi laittaa kiinni? Laita nyt se. Käy hyvä hirvileikki. Siinä on vaan... Mistä me? No. Tehdään tälle. Ostaisiko Teimo tän sonnia? Minäkö? Ei. Vittu! Hyödytön. Otappa lahja. Annetaan sillä pieni unilelu. No sillä on jo unilelu. No ei olekaan. Mitä? Jumalauta! Oh yeah. Minä hirvi hyökkäys. Kuolematon hirvi. Teimo! Kuinka paljon maksat hirven kaadosta? Et yhtään. No ota sitten se. Se pukaa liikaa. Katsokaa. Hapjaa. Se pää vääntyy silleen käsi. Hei. Et jää siihen pukittaa sun ovi sitten pois. Katsokaa kuka herra isä tää on. Lentävä hirvi, tälleen on muu. Jätetään se siihen. Nyt vähän niinku tavallaan pyllyillään.
Ah. Itti hirvi. Missä se modihirvikoira? Yllättiin mun koupolla. Jos toinen hirvi on täällä, niin ei hirvi. Tuppa tänne, näyttää sitä isoa kättä. Mikä se on aika iso sormi. Ja se heiluttaa ja on aika ruma. Miksi ei vaan hirvi mene tonne latoja pilkon sen siellä No, se video olisi tässä näin turkissa, elikkäs. Se oli se on kiitos kun katsotte videoa, se on morjens!